Tänä vuonna 10 yritystä pääsee testaamaan uusia tuotteita ja palveluita 5 isossa tapahtumassa. Tapahtumat on kuin mini-yhteiskuntia, aidattuja testiympäristöjä, jossa tietysti se yleisö massana, mutta myöskin se infran rakentaminen toimii mahtavana testialustana erilaisille ideoille. Luvassa on testejä soivista, halattavista kelopuista, mobiiliäppien kautta mobiilipeleihin. Toivottavasti mahdollistaa nämä testit niin, että yrityksen uudet tuotteet ja palvelut on entistä valmiimpia markkinoille. Tuu testaamaan!